Hei tyypit, nyt loppu pelleily ja lähdetään duuniin. Texan palvelumestarit, tuttavallisemmin Texas Rangersit, hoitavat päivittäin tärkeitä lukitusturvallisuuden tehtäviä. Rangersien kätevissä käsissä pysyvät tarpeelliset työkalut muun muassa lukkojen sarjoitustehtävissä. He karauttavat peltiratsuillaan huoltoyhtiöihin, hoitaen luotettavasti ja nopeasti perille tärkeitä avaintoimituksia. Texas Rangersit ovat paikalla myös silloin, kun asukas ei pääse noutamaan avaimia, jolloin ne toimitetaan hänelle toivottuun aikaan ja paikkaan. Texas Rangers, palvelu, joka ylittää odotuksesi.